Kestävä pohja menestykselle rakennetaan hyvinvointia tukevassa ympäristössä. Ja parhaimmat tulokset syntyvät pitkäjänteisellä työllä. Kunnianhimoiset tavoitteet ja arvot ohjaavat tekemistä. Pelkkä kova treeni ei tuota haluttua menestystä. Lisäksi tarvitaan vahvaa mieltä. Oikeat olosuhteet treenille ja mielelle löytyvät hyvinvoivasta ympäristöstä, luonnosta. Vaalitaan niitä asioita, jotka ovat meille kaikille tärkeitä. Suomessa kierrätyslasista valmistettu. Isover.